Pasi Iso-Kallan Panimolta on lähtenyt Helsinki Beer Festivaalille. Ensimmäinen päivä tänään täällä vai? Kyllä joo, että eilen oltiin muissa töissä ja tänään sitten ollaan harrastusten parissa. Okei, mitä odotat tältä tapahtumalta? No toivottavasti tupa tulee täyteen ja ihmiset viihtyy ja oluttakin saadaan myytyä ja uusia kontakteja myöskin. Mitä kuuluu Iso-Kallan Panimolle? Voisitko kertoa Panimon kuulumista? Hyvä kuuluu, että kasvua on ollut koko ajan ja kyllä tässä kasvuun varaudutaan edelleenkin, eli investointeja on menossa sen suuntaan, että saadaan olutta tehtyä enemmän. Että alkaa olla sama tilanne vaan kuin 2014, että tilat käy ahtaaksi. Aivan positiivinen ongelma. Kyllä. Kertoisitko teidän tuotteistanne? Kiitos. Joo, eli me ollaan lähdetty aika sekavalla kattauksella. Meillä löytyy jahti, eli ruispohjainen tummempi eili, mikä on erittäin hyvä, on tehty tällaisen syyskauden olueksi varsinaisesti, eli metsästyskaudelle sopii hyvin riistaruoan kanssa. Sitten on 4-4 Amerikan laageri, mikä on tehty taas Kimmo Timoselle nimikko-olueksi, eli Kimmo Timonen on itse vaikuttanut siihen, minkälainen reseptistä tuli. Ja sitten on ihan perusipaa, voisi sanoa näin, että reippaasti humaloitua hedelmäistä ipaa. Tästä mä en nähkä mitä Amerikan eili, se on sitten tällainen amber eilin tyyppinen, että vähän tummempi kuin nämä perus pale eilit, ja katkero löytyy kohtuullisen hyviä sitrusta mausta kanssa. Sitten Pimeyden morsian, eli Turmion kätilöiden kanssa yhteistyönä tehty Imperial Stoutti, mikä on maustettu kahvilla ja kaakaolla. Sitä on mennyt paljon pitkin viime vuoden, ja tämä vuosi näyttää myös hyvältä sen kanssa. Sitten on skottieilijä viiheviä 7,5% maltaista olutta. Mestaristautti, mikä on alun perin tehty sitten tuon ravintolamestareiden kanssa yhteistyönä, eli he tilasivat meiltä tällaisen stoutin, mikä toimisi myöskin ruoan kanssa. Eli se ei ole tällainen kauhean paksurunkoinen stoutti, vaan enemmänkin vähän kevyempi, mutta reilusti humalaa sitten, mikä taas se, kun heillä on liharavintoloita ainakin jokunen, niin toimii sitten tällaisen ruokien yhteydessä. Ja sitten kesäistä saissonia siellä viimeinen tuosta listalta, eli vähän reippaammin humaloitu ja ehkä vähän erilaisemmat humalat käytetty kuin normaalisti noissa saissoneissa, eli on sekoitusta Englannista ja jenkeistä siellä, ja se on sellainen, sanotaanko, aika mukavan makuinen saissoni. Sitten on pari olutta vielä täällä, eli White Whale, mikä on sitten tällainen reilummin humaloitu ja reilummin myöskin korianterilla maustettu witbieri. Ja sitten Oatmeal Stouttia, mikä meillä on alkoikin siirtynyt vakiotuotteeksi, eli se on tällainen aika perinteinen brittiläinen Oatmeal Stoutti sitten taas. Tumma ja kahvinen ja paahteinen. Kiitoksia paljon ja menestystä Panimolle. Kiitos. Ja oluelle. Ja menestystä teille myös. Kiitos paljon.